kertoo. En mä tiedä paljonko se on. Vissiin ihan kun tuota, niin se oli 99 ja mitä se oli. Katsotko sä lähdet viimeisuuteen? Kyllä se pitää silloin olla 200, kun on, se on yli, reilusti 200. No se 201 ja 7, se on nyt nippanappa, kun on ihan niin kuin siinä. No, on, mutta,